Moikka taas ja tervetuloa tälle mun... Oho, mä katson väärään paikkaan. Mä kuvaan GoProlla, kun mulla loppuun Osmosta nimittäin. Viltaan, niin otin nyt sitten GoPron kouraan. Mutta oikein paljon tervetuloa meikäläisen joulukalenterin 13 pikkutehtävään. Elikkä tämmöiseen jouluhaasteeseen. Ja tällä kertaa ollaan taas hilluskelemassa täällä eteisessä. Ja se, mitä me tällä kertaa nyt sitten tehdään, ei järjestetä uudestaan tota kaappia, vaan otetaan, kuulkaa, käsittelyyn tää. Kröhöm. Meidän yksi murheenkyyni, eli pipoloora ja sitten nämä epämääräisyydet, missä muun muassa kissaruokia sun muuta jännää. Että. Ei muuta kuin. Let's menoksia. Tavoite olisi taas saada vähän ylimääräisiä pois tuolta, niin saadaan sitten sitä tilaa. Ei muuta kuin oikein paljon tervetuloa, kuulkaa mukaan. Jaha, tuttuun tapaan me varmaan vedetään täältä vaan taas niin kuin kaikki alas. Näitä piposia täällähän nimittäin nyt sitten on. Ups. 3 luokallista. Eiköhän tässä muuta kun ruvetaan järkkäämään. Liian pienet salihanskat voi lähteä heti vekä. Kissan kauluri, toi on ihan hyvä säilyttää. Tätä pikkuliinoja. Nyt on varmaan semmosia, mikä lähtee sitten ilman muuta keräykseen. Ai. Otsa oli siellä vissiin tappaa isäntä. Kärsähtänyt pipo. Tää on tässä pikkusen vanut tonne. No en tiedä. En tiedä osasta. Äitin neulema kaulahuivi, tätä ei voi laittaa pois. Hei äiti. Tämä on aarre. Tätä ei voi laittaa pois. Sitten täällä on lipala. Ja lisää lipalakkia, hanskoja, pyöräilyhanskoja. Sitten täällä on tämmösiä tukkahärpäkkeitä, mitä voisi käyttää päässään. Onko teillä tämmösiä hirveitä ryönäkasoja täällä eteisessä? Musta tuntuu, että näitä vaan niin jostain kumman syystä niin tulee ja tulee koko ajan lisää. Ihme homma. Lisää hattuja. Otsa, moi! Moi! Niin, tulit sä kattoo? Niin. Ystävä. Totta kai sä oot aina mukana. Niin. Tietenkin sä oot aina mukana. Niin. Ai. Ei saa purra kuule. Heippari. Kuulepas heippari. No niin. Kas kummaa. Voi otso rakas. Otso rakas sinua. Niin. Henkka. Ei mun tukkaa. Ei mun tukkaa. No eipä. Nya. Ei. Kuriton kakara. Oot sä kyllä semmonen. Semmonen piipana. Niin. Joo. Mä tiedän, että sä haluat kovasti olla nyt mulle apulaisena täällä. No, tuleepa ainakin etittyä parit näin. No niin, nyt on kuulkaa tänä järkkäilty. Eli tässä on kaulahuivit. Tänään ne tonne. Hanskat. Tonne. Ja sitten on... Piposia. Et se mitä nyt jäi, niin
täältä kukaan häipy yksi tämmönen lautallinen kampetta. Et sen verran nyt saatiin lähtemään. Sitten täällä on muutamia tämmösiä parittomia tapauksia, mistä mä en tiedä, että missähän näiden kaverit mahtaa olla menossa, mutta eiköhän ne täältä kämpästä jostakin löydy. Pois niitä ei ole nimittäin laitettu. Se on varmaa. Voilà. Huomattavasti siistimpi hylly nyt meikäläisillä. Ja mitä tulee sitten näihin muihin hyllyihin? Nämä on isännän urheiluhyllyjä. Ja mulla ei ole valtuuksia koskaan niihin. Ja sitten täällä on kissanruokia. Joku epämääräisyys ilman kosteutun lisää kissanruokia. Sitten täällä alhaalla on lisää kissanruokia. Ja muutama tommonen keräykseen menevä juttu. Muun muassa tommosia vanhoja sähköpiuhoja ja sun muuta, niin ne tuolta tulee kumminkin nyt sitten häipymään. Sitten täällä on kissanruokia. Mä ajattelin, että mä laitan ne nyt saman tien tähän yhteen samassa kotipaan, niin me saadaan täältä näitä laatikoita vähän pois. Täällä oli, eihän täällä joku auki, ei oo. Tämmönen lelupala. Menisikö nuo vaikka tuohon? Safkat tonne taakse. Noi. Saadaan nämä irtopukkilot täältä pois. Näin. Sitten täällä on ihan oikein vanha kanikuori. Eikä tää on siis jotain kissa ruokapajan juttua. No, ehkä me vaan viskataan toikin mekään. Noi. Nyt on sekin hylly siinä selvitetty. Ja täällä oli tosiaan vähän epämääräistä hilpettä. Semmonen pikainen operaatio oli meikäläisellä tänään. Mutta ihan hyvää työtä, vaikka itse sanonkin. Et semmonen oli meikäläisen tämän päivän siivousprokkis. Oikein paljon kiitoksia, kun katselit meikäläisen videon. Ja ota ihmeessä Tasku Amazonia tilaukseen, ellet ole sitä vielä tehnyt. Me nähdään, kuulkaa, sitten seuraavalla videolla. Moida!